omaa sävellystä ja sanotusta, josta suuri osa on tämmöisiä mollivoittosia. Ja nyt mä ajattelin, että mä haluan vähän iloisempaa, niin mulla on yksi tämmöinen iloinen tausta valmiiksi tehtynä. Ja kun tää tuli tällä lailla vähän yllättäen, että voitko laulaa, niin mä ajattelin, että nyt mä laulan tämmöisen iloisen hengellisen sitten.